Moi! Mä oon Reetta Viinanen Rohkeushypystä. Ja mä toivotan sut tervetulleeksi rohkeiden uudistajien joukkoon. Me käynnistetään virtuaaliyhteisö ja verkkovalmennussarja, joka kestää tässä keväällä 5 viikkoa. Ja me yhdessä mietitään, että miten me voitais olla rohkeampia ja miten me löydetään niitä voimavaroja tällaisessa hieman poikkeuksellisessakin ajassa tähän meidän arkeen. Tuu rohkeasti mukaan, autetaan toinen toisiamme ja opitaan yhdessä uusia taitoja. Niin voi menestyä myös tulevaisuudessa. Tervetuloa!